No niin, se on tortti tässä. Vedetään viimeiset levelit, mitä tää on vielä jäljellä läpi. En kyllä tiedä yhtään, mitä tää on. Tuolla on vissiin tehty. Joo. Mä en tiedä, mitä levelit täällä on enää jäljellä, niin mennään etsimään kaikki, mitä täällä näkyy. Vai oliko siinä kaikki? Voihan se olla, että siinä oli kaikki. Siinä on Sparksi. Ja onks täällä ylhäällä mitään? Kyllä tossa raketiskin näyttää kaikki oleva. Pitäis se tornikin löytää. Riko tornin muuri. Mikä on muuri? Tai kyllä me tiedän mikä on muuri, missä se on. Onko se tämä? Mä en kyllä tiedä, miten tää rikotaan. No, ei välitä siitä. Lähdetään tähän rakettiin, koska... Keskiön vuori. Onks tuo? Taitaa olla. Scorching kuoppa. Ei vittu. Tuleeko tässä joku vastustaja vai? Taitaa tulla. Saahan se agentti 9 vai mikä nyt onkaan, niin saahan se ostaa. Nyt riittää! Olen saanut tarpeekseni. Luon hirviön, joka päihittää kaikki muut hirviöt. Sitten lähetän sen tuhoamaan kaikki lohikäärmeet. Vasta kuoriutuneetkin. Kyllä vain. Se muussaa ja purskaa ja jauhaa ja repii ne. Kyllä vain. Liiskaa ja mössää ja murjoo ja ryppyttää ne. Tästä minun tulee täältä senkin! Wow! Mutta eivätkö ne kuole siihen? Ei sillä ole väliä, kunhan saan kerättyä niiden siivet. Mitä? Oletko koko ajan ollut vain niiden siipien perässä? Tietysti, hölmötyttö. Tarvitsen niitä loitsun, jonka ansiosta elän ikuisesti. Hetkinen. Loitsuun? Mitä oikein luulit, että tekisin lohikäärmeillä? Perustaisin eläintarhan. Jos minulla olisi nyt pyssy, niin veisaisit varsin erilaista virttä. Tajuatko? Sanoit, että niiden pitäminen maailmassamme riittää. Et sanonut, että aiot tappaa ne. Ei niitä ole pakko tappaa, mutta kuolleena ne kiemurttelevat vähemmän. Olet kamala. Miten saatoinkin kuunnella sinua? Typerä julkea kakara. Hoitelen hänet heti sen lohikäärmeen jälkeen. No niin, mihin jäinkään? Ai niin! Wow, tästä tulee rumaa. Ei saatana. Tämä saattaa olla viimeinen taistomme, Spyro. Sorceress aikoo tuhota tuolla hirviöllä vihoviimeisetkin vastustajansa alkaen meistä kahdesta. Valitettavasti nyt ei ole aikaa mietiskelyyn. Taistelu odottaa. Pyrinä... Joo. No, nää kaksi muuta on ollut aika helppoja, jos tääkin.
tääkin olis... Ai vittu! Ai saatana, älä jahtaa, älä jahtaa, älä jahtaa. Ei saatana! Siellä on yksi ankka. Noin. Ei vittu näin. Yes. Ei tuokaan ollut vaikee. Ei, mä olisin halunnut ton saatana kanan ottaa tosta. No, nyt päässään varmaan viimeiseen maailmaan. Pitää mennä heti ostaa se agentti 9 ja mitäs mulla on tuolla muuten jäljellä? Ai niin, siellä on se vitu Hunter-tehtävä siinä vauhtiradassa, ja sitten on se yksi agentti 9 tehtävä ja sitten on vielä se muuri juttu siinä. Eli tehdään täältä viimeistä maailmasta pari leveliä alkuun. Hei Bianca, toiko lisää ruokaa? Minulla on kahvia nälkä. Siihen ei ole aikaa, Hunter. Meidän pitää pysäyttää Sorceress. Hän aikoo tappaa vastakuoriutuneet lohikäärmeet. Hetkinen. Miksi luottaisin sinuun? Tämä voi olla taas ansa. Olet häkissä, senkin karvainen pölkkypää. Miten vapauttaminen voi olla ansa? En tiedä. Te velhottaret olette niin kieroja. En tiennyt, että satuttaisimme lohikäärmeitä. Tule nyt! Emme ehdi väitellä! Et luota minuun, Spyro, mutta haluan auttaa sinua pysäyttämään Sorceressin. Tiedän salaisen portin hänen lymypaikkaansa, mutta sen avaamiseen tarvitaan vahvaa taikuutta. Jos löydät lisää munia, taikavoimani vahvistuvat tarpeeksi portin avaamiseksi. Etsin sinut käsiini, kun sinulla on tarpeeksi munia. Jaahas. No, päästään heti keräilemään tänne. Hei, siinähän se on. Nappas vain, Spyro. Katsohan mitä minulla on. Aidon kokoinen avar... Haha,
Olet aina ollut heikkona hölmöjen pikku... Juhuu! Jihii! Olen vapaa! Kiitos, Spyro. Kuule, oletko koskaan nähnyt karhun tanssivan? En. No, tänään on onnen päiväsi. Katsopa tätä. Eiköhän olekin hyvä tanssimaan, ei tosin kovin hyvä kuntoinen. Harmi, minulla olisi ollut vielä paljon ammuksia. Mutta kuulin, miten olet taistellut Sorceressia ja hänen armeijoitaan vastaan. Ne rökittänyt kaikki, halusin vain sanoa hurraa, jippii, juhuu! Voisipa jäädä, mutta Rainankin ovat pelastaneet kotimaailmassani siitä asti, kun jäin kiinni. Jos näet Sorceressia, kerro hänelle, että järjestän hänellekin tanssitunteja lähiaikoina. Totta kai. Nähdään! On se agentti ysi. Täällä ei vissiin muuta oo enää. Ja sit lähdetään toiselle puolelle. Täällä oli vissi, joo, täällä oli just näin munavarkaita. Koittaa ottaa tää kiinni. Maiken. Saisinkaan me nyt kerrankin kerätty heti nää kaikki timoilut täällä. Kiitsen, Spyro! Löysit riittävästi lohikäärmeen munia portin avaamiseen. Kun se on auki ja olet valmis, voit mennä kohtaamaan Sorceressin. Ole kuitenkin varovainen. Joo, ei me olla vielä menossa. Sitä katsotaan vasta sitten, kun kaikki... kaikki tasot vedetty läpi. Siinä on timantit. Siellä on kaksi munaa vielä jäljellä. Ai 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 ai, kun meni huonosti. Liian aikaisin painoin kolmio. Mä en tiedä yhtään missä ne loput munat on. Mikäs tuolla on? 140 munaa ja 15 000. Mulla on 10 000 tällä hetkellä. Oho. No, mennään. Mistä täältä pääs sinne alkuun? Tästä. Joo. Onks tää alku? Tuolla alku. Vittu, oliks me just täällä äsken? Olin. Voi vittu. Eli tässä kun on alku, ja sit tuolla... Mennään itseasiassa tekemään tää. Saadaan sit tää agentti 9 käyttöön.
Näitkö Rainakin? Luulin nähneeni Rainakin. Usko minua, Spyro! Älä... Agentti 9, lempioppilaani. Aivan kuten. Juu. Jääks muu tonne alkuun mitään? Ei. Tää tähtäminen vähän outo. Ei tässä depyssä varmaan tuhoon noin. Joo, ei. Suuri joukko rainokkeja odottaa väk! Ai niilläkin osa sädepyssyt. Nyt niitä ei enää tule. Tästä pystyy ampu. Mukaan tuo näytön takana piileksi joukko raidokkeja. Käy! Oho, siellä! Älä nyt tuu Spark siihen eteen. Noin. Ohitelin ne kai! Sitten taas kerätään vähän näitä timantteja. Kuten arvelinkin, konehuone on täynnä lintuja. Ahaa, 3. Yksi. Missä se on? Se on jossain tullut takaa. Ei ollutkaan takana, koska tuossa vieressä. Tehty agentti 9. En ole varma. Yppi okay. Taas käynnistä. Nyt ei ole vissiin enää muuta kuin... Vittu, tänne tuli lisää lintua. Laboratorio on putsattuja. Ja sitten loput timantit. Oliks siinä kaikki munat? Ei.
Ei oo kaikki timantitkaan, kun täällä on kaksi näitä. Kaskuin mukaan tässä kätevässä automaatissa olevien pommien pitäisi tehota hyvin harniskoin. Ei pommi käyttämään neljä. Toimiinkohan nää pommit noihinkin, noihin ruukkuihin? Kokeillaan. Toimi. Otetaan tosta vähän lisää. No niin, puhutin. Muutama vihollinen jäljellä. Joo. Oho. Ai siinä oli kaikki. Kiitoksia. Toinen muna. Sitten on vielä yksi. Jäljellä jossain. Oho. No eiks mulla ole enää niitä pommeja? Ah, tuolla on varmaan se yksi. No käydään ekaan tuhot tää. Tämä kirstu tästä ja sit siellä alussa on se yksi. Sekin pitää käydä tuhoamaan. Noin. Ahaa. Tony, 3/3 ja täällä on viimeiset timantit. Eikä ollut. Ah, tuo on viimeinen. No niin. 700 timanttia tosta tasosta. Ja sit vaan pois sieltä. Niin, en tiedä pitäisikö mennä takas sinne toiseen maailmaan. Siellä on se yksi taso ja Hunter on nyt se on vapautettu, niin senkin pystyy tekemään sieltä ja voisi lähteä sinne. Eli Iltajärvi. No niin. Hei Spyro, autan hän. Hei agentti 9. Noiden ovien takana on aika hurja. Aha. Thank you.
kuulostaa kai. Lisää niitä. Eikä oo. Eikö tuolla? Oi vittu, siinä on lähellys. Ammutaan vaan kaikkea, mikä liikkuu. Ehkä parempi, että me ammu noit, mitkä on katos. Antaa niitä tulla alas. No nyt pystyy ampu. Täällä on vissiin yksi laatikko lisää. Joo. Ai vittu. Sehän osuu minulle. Ai. Häti. Ai vittu, joku. Joku vitun tyyppi vielä jossain. Pitää vielä takaa mennä saada. Mitä vittu, ampuuko seinän läpi? Mistä niitä tulee? Ai siellä on sellainen. Oi vittu. Au. Sieltä tuli kapot joku. Nyt ne on kaikki kuollut. Ei tarvitse ampunua. Katossa olevat tyypit alas ja kerätä timantit täältä. Ah.
Häh? Se ei niinku aukee. Miks se ei aukee? Mitä vittu? Ai onko tää tänne mennyt? Joo. Aukeeks tääkään? Ui vittu, se aukes! Miten se ei ottanut tää vihreä timantti? No niin. Eli tossa on heti vasemmalla yksi. Laadikko ja oikealta toinen. Mitä vittu? Kiitos kun pelastit minut. Mhm. Okei. Okay. Nyt on 6/6 munaa. Täältä puuttuu 10. Siellähän ne 10 on. 100% tästäkin. Ja sit lähetään. Sinne vauhtirataan. No niin. Eli hei. Oo, täällähän se on. No oli hyvä, että käytiin tekemään tuo ilotulitus. Saatiin kaikki timantit ja... Tää taitaa olla viimeinen munaa. Eli ei oo enää muuta kuin tuo vauhtirata ja sieltä se Hunter-tehtävä. Ja se vauhtirata oli täällä. Joo. Haaste. Ja missä se oli se? Se oli... Oliks tää puu? Ei se tää puu ollu. Siellähän se. No niin. Varo Spyro! Odota sinä täällä! No niin. Nyt me... Mitä vittua? Pitääks muu pitää vissiin hyppii noitten yli? No niin, nyt minä... Joo. Ai saatana. Ylös. Nyt päätään. Mä tässä tarkku hyppi koko ajan. Thank you.
Nori ja sit poistetaan. Sitten takas sinne raketille ja... Me voisin vielä koittaa yhden... yhden levelin taas, että me käy hakemaan ne munat sieltä. Etitän ne kaikki munat, mitä täältä löytyy. Oho! Joo, täällä on yksi. Mut onks mulla sit vielä yksi jäljellä? Pili. Ja... Ei, 5/5. Mikäs tuo muna myytävänä? Ahaa, okei. Okay. No, se olikin nopee. Mä ajattelin, että siinä menee vähän kauemmin aikaa. Ehkä voitais vetää vielä yksi leveli tässä nopeesti. Joo, vedetään tää. Mä ajattelin, että siinä menee kauemmin. Etti ne munat, mutta... Mut ei näköjään menny, niin sit mennään tekemään vielä tai vetää tää leveli läpi, niin sit voidaan vetää sen jälkeen loput. Shhh! Älä kerro kenellekään, mutta varasta. Jaa, vittu. Oho! Nuo pitää... Nuo pitää näköjään tulella tappaa. Mä niitä ei pysty tulella tappaa, niitä pitää puskea. Mut oli näköjään väärässä. Oho. Muokin kuolee tulella. Kaikki kuolee tulella. Mitä vittu? Mikäs tuossa ylhäällä? Ai, siinä on vielä tollan. Noniin. Haluatko nähdä taikatemppu? Sitten takas alkuun. No. Haluatko? Näytä uudestaan. Miten tuo tolleen vittu menee? Tolleen oudosta. Hei. Au. Ha ha ha!
Onks täältä nyt kaikki otettu? Joo, ei näy enempää. No voi vittu! Haluatko nä... No niin, nyt päässään jatkamaan. Kaikki taikus perustuu härhautuksi. Emme kyllä nyt ymmärrä mitä tuo teki, mut... Eipä sille mitään väliä. Noin. Siellä on vielä yksi tolla. Okei. Elikkä nyt pitää uudestaan. Uudestaan menee juttu. Okei, näytän sit. Ja vittu, kukapa se täällä. Taas kerro. Tiesitkö, että satun olemaan varsin taitava amatööritaikuri? Erikoisnumeroni on... Hienoa! Jaha! Kaipa voi näyttää uusimman... Onks täällä näitä mustakkaloja? Oha, täällä kaksi. Noin. Sit pitäis nuo vaan jotenkin hoideltua nuo vitu majaavat. Emme kyllä tiedä, ei nuo majaavilta näytä, mutta tippuuko se tonne veden pohjaan? Timo. Vittu tippaa se. Oi saatana. Eli tuo pitää hoitaa tälle. Menee näitä Timon teipit. Aipa voi! No, tullaan myöhemmin hakemaan, koska musta tuntuu, että tän kun vetää loppuun, niin nuo jää nuo. Sinä! Onks tässä loppu? Hyvä. Nyt jättäkää ne. Ei mene kauan, kun hakee tuon timantia. Sitten takas tänne. Näin. Mitäs tuolla on? Tuolla on näköjään tollanen. Kirstu, mihin tarvii avaimen. Tää menee johonkin. Ahaa. Mikäs tuo lento? Okei. Mennään tekemään tää Bentley tehtävä. Iltaa, Spyro. Oh.
Ai tää on muuten vissii tää, missä pitää näitä satana myyriä hakata. Pelkääpä, että taika est... Kevyt kopautus. Kevyt kopautus, juu. Vittu, se tuli just eteen. No ei mun pitänyt lyödä sitä, saatana. Mulla tulee kiire, kun... Minuutti aika. Hienosti tehty! Ja kat... Saatana, ei enää uusta. Ei enää uusta. Nyt vaan kerätään nää timantit täältä. Kysytään vielä, että toivottavasti ei tarvii enää uusta alkaa nuijumaan näitä. Että joudun perumaan seuraavan esitykseni. No niin, hyvä. Mut ei vittu kiinnosta, saatana. Huhhuh. Se tehtävä oli siinä. Sitten... Niin tästä pääsis lentämään. Tossahan se on. Lentävä varas pitää ottaa kiinni. Okei. Missä se on se? Tännehän se taas lensi, vittu. No emme saa tota vittu boostiikkaa otettu, saatana. Max. Sitten... Lähetään tonne ylös. Takas. Täällä oli se joku toinen tehtävä vissi jossain. Tuolla. En tiedä yhtään mikä tää on, mutta... Onks tää se liukumäki? On. Me muistelin, että tääkin olisi ollut aika vittumainen. No en nyt tiiä. Mun tuot kaikki oli vaikeampi ollut siinä alkuperäisessä versiossa. Saikohan me nyt kaikkia timantteja tosta? Pitää vielä vetää varmistuslasku. Kaksi kautta 700. Katsotaan vielä varmistuslasku, että onko me kaikki saanut. Ei ainakaan vielä näy, mutta tässä seuraavassa mutkassa. Joo. Kyllä me taisi kaikki saada. Hyvä, hyvä. Ei tarvii enää tähän liukumäkeen tulla, eli
Sitten on vielä jotain. Aha, Sparks näyttää tonne ylös. No sinne ylös, me pääsen lentämällä. Niin täällä on. Onks tuolla mukaan kaikki loppuun? Lennä kätketyn munan luo. No lähdetään lentää tästä. Jos löydät tässä munaa, täällähän se on. Grace. Ai mun loppu se lento. No ei se haittaa, täällä on timantteja. Onks mies käynyt täällä? En. Siellä on avain. Ei vittu. Pitääks mun lentää tuohon avaimeen, saatana? Älä nyt vittu sano, että mun pitää lentää siihen. Pääsäkään me tuolta johonkin. Lähemmäs tota lentojuttua pääsen. Hyvä. Koska nyt lennetään hakee se avain. Ja sit mennään auksettua kirstuja. Oisko siinä kaikki sitten? Musta tuntuu, että on. Siinä pitäisi olla sit kaikki. Noin. Ei ollut kaikkia. 14. Täällä. Tuolla. Onko nyt tuolla vedessä? Onhan täällä. Ne on mennyt ois käynyt täällä vielä. Siinä on viime. Noniin. Ai vittu, kun mulla on tää loputon lento. Me olisin voinut sillä suoraan lentää tänne. Noin. Joo, no jatketaan ensi osassa sitten tehdään kaikki loput levelit, mitä tässä on. Tai ainakin yritän tehdä kaikki loput. Mut ei siinä. Ei muuta kuin seuraava video sitten.